hammasta, kun on ukkoilat pitänyt olla, kun kaikki mahdolliset ihanat ihmiset on tää pyytää vaan, jos tarvii nyt reseptiä. Se on nyt syönyt. Hyvä, te teette. Ja mene lähelle kulmaa. Hyvä. Ei Noora yhdet ylös. Kato eteen. Pidä kanta päällä, että paikka säilyy. Jalustinen. Suoraan ja pysäytä. Ja ota seitsemän. Molemmat kädet. Ja katso. Hyvä. Kato ja katso tähän. No. Jätellään ilmoittaa kiinnistuneesta isosti sieltä. Kato ylös. Ainahan toskeissa ja tosissaan vaikka ikää. Ja petkusta tulaan kerran ja käsi ei nouse. Tää rytmi säilyy. Ylläpidä. Ja hartiat taakse ja voltti. Ja sit hellitään kun se hellitään. Päätään, että ratkut sitä on. Tää on hyvä. Toi on just se paikka, missä hyökkäilet se kavalet ei käy. Samoin punainen pysty ja oranssi kohdalla, se on viimeistään taas hyvä kontrolli ja sä hellität. Juuri näin. Tää on nimittäin tosi kuuma hevonen saaminen. Täde on oppinut raskaasti tosi. Se on harjoitellut jo varmaan vahvaa. Molemmat kädet. Tunne alapuoli. Ei oo kiire kääntää. Ja pääset suoralle. Kädet tosi hyvä. Oikein hyvä. Thank you.